Kauanko yhden ominaisuuden kehittäminen sovellukseen oikeasti kestää? Esimerkiksi meidän lomaketyökalu. Se kesti meillä noin puoli vuotta. Ensin kuunneltiin asiakkaita ja selvitettiin, että millaisia lomakkeita ne käyttää tällä hetkellä. Sen jälkeen se ominaisuus sitten suunniteltiin ja aktiivisin kehitysvaihe se kesti noin pari kuukautta. Valmista ei kuitenkaan tullut vielä siinä vaiheessa, vaan työkalu piti ensin tuoda osaksi jobia, testata sitä oikeassa käytössä ja kerätä palautetta ja hioa se toimivaksi. Myös esimerkiksi meidän laskutustilan kehittäminen, se kesti toteutuksen aloittamisesta tuotantoon noin puoli vuotta. Sitä tehtiin kuitenkin muiden töiden ohessa, joten työ saattoi olla välillä viikkojakin tauolla. Yksi pieni ominaisuus voi valmistua jopa päivässä tai jossain viikossa, kun taas suurempi kokonaisuus se voi kestää useita kuukausia. Ja esimerkiksi kun tehtiin iso UI-päivitys, eli miltä jobi näyttää, niin se kesti reilun vuoden. Itse koodaaminen on siis kuitenkin vain yksi osa sitä prosessia. Tärkeintä on aina ensin ymmärtää, mitä ongelmaa me ratkaistaan ja miten se voidaan ratkaista käyttäjälle mahdollisimman yksinkertaisesti. Käytettävyys jobissa on aina se tärkein aspekti.